urheilua veteraanisarjoissa. Ikä ainakaan ei ole este. Tässä pikamatkaa taittaa kisojen vanhin nainen, 93-vuotias Olga Kotelko Kanadasta. Hän ottaa osaa 12 lajiin. Suosikki on moukari, mutta myös juoksu kulkee. I'm very pleased with the way I ran. The one on the left was ahead of me, of course, because she's younger. Anyhow.